Joo, mä oon Kallion Mikko ja me ollaan tällä hetkellä täällä Pyrkönmäellä yrittävä talolla. Ja tää taloa hallinnoi Päijärin nuorisoseura. Ja sitten tässä on toisena omistajana Pyrkönmäen yrittävä eli urheiluseura. Ja nuorisoseura toimii täällä talolla, tekee teattereita. Keskimäärin joka toinen vuosi on ensi ilta. Seuraava ensi ilta ensi syksynä, 5.9. Minäpä säästän, sanoo Anna. Ja lisäksi sitten aletaan täällä touhuamaan enempi nuorten iltoja iltaisin, kun saadaan tänne vähän lisää materiaalia. Ja sit aina kesässä on yksi iso tapahtuma tuossa Kirmot tuossa pihassa, missä me ollaan aktiivisesti myös mukaan. Me tosiaan haettiin rahoitusta Fiserilta näihin teatterivaroihin, eli Into-teemahankkeelta. Ja nämä on kyllä innostunut meitä. Kaikestaan ostettiin tänne LED-valoja, mitkä on DLS-ohjattua tietokoneella ohjattuja, niin 13 valoa. Ja tämä kyllä innostui meitä tosi paljon, että me saadaan esimerkiksi tänne vaikka tämmöinen strobo, että näin. Tero on tänne loistavasti tehnyt meille tietokoneelle eri kohtaukset. Eli aina kun klikataan tuommoista yhtä neliötä, niin siellä syntyy uudet valot. Lisäksi siellä on kaikki meidän taustaefektit, puhelinäänet ja muuta saadaan puhelinkohtaukseen. Mutta sen verran me ollaan kumminkin luomuihmisiä, että musiikit me tehdään akustisesti. Tämä on luonut meidät vähän niin kuin oikeastaan semmoiseen uuteen kukkaan tässä hommassa. Yhdellä sanalla sanoen, tämä hanke on ollut meille mahdollista.